Koulutusjärjestelmä täytyy olla jonkinlainen järjestelmä, jotta voi sanoa, että tämä sosiaalisaatio ja muu yhteiskunnassa järjestyy. Että meidän lapset ja nuoret kasvaa johonkin muuhunkin kuin perheyhteisöön tai kaveriyhteisöihin. Ja silloin on tämmöinen järjestelmä, jossa sitten siltana sen yhteiskunnallisen keskustelun ja, ja sitten tämmöisen koulun ja instituution toiminnan välissä on opetussuunnitelma. Siinä on haasteellista se, että sen pitää olla järjestelmä, on ristiinvetäviä arvoja ja niin kuin tavoitteita. Ja mun kollega Helsingin yliopiston opettajan koulutuslaitokselta, Salomisen Jari, hienosti näitä kiteyttänyt seitsemän dilemmaa kirjansa. Ja ne, ne koulun seitsemän dilemmaa on ainakin mulle semmoisia ihan yhtenä, että, että onko tarkoitus tämmöistä jatkuvuutta onko järjestelmän tarkoitus pitää itseään yllä vai onko sen tarkoitus olla semmoinen itseään uudistava. Ainakin tämä uudistuminen on niin kuin kaiken puheen lähtökohta, siltä tuntuu. Ja sitten tiedetään kuitenkin, että aika monta uudistamista olisi saattanut olla niin kuin virheitä, jos katsotaan ihan muutaman kymmenen vuoden taakse. Että tota, voi ajatella, että jos ei olisi joskus panostettu vaikka insinöörien kouluttamiseen, niin olisiko meillä ollut Nokia. Toisaalta, jos meillä nyt on ihan hirveästi insinöörejä, niin varmaan on ihan fiksu, että meillä on ollut monenlaista vaikka tämmöistä niin kuin eri painotuksia koululla ja monipuolisuutta.